Tämä on nyt meidän viimeinen mentorointisessio ja meidän yhteinen taival alkaa olla päätöksessä. Ja kerrotaan nopeasti, että mitä kaikkea sä oot oppinut tämän sijoituskoulun aikana. Eli ihan ensimmäisessä jaksossa käytiin läpi sijoittamisen tämmöisiä perusasioita ja termejä. Tiedätkö, miten pörssi oikeastaan toimii? Kyllä pörssi, vaikka on sijoittanut itsekin jonkun verran, niin en mä kyllä sitä semmoista niinku dictionary-kuvausta sille ehkä keksi, että tommonen firman osuuksien markkinapaikka. Joo, eli jos ihan rautalangasta väännetään, niin sijoittaminen on siis osakkeiden myymistä ja ostamista. Ja tästä tulee samalla tämmönen niinku vaikuttavuusasia, eli jos sä ostat jonkun firman osaketta, niin susta tulee sen omistaja. Ja se antaa sulle samalla pääsyn esimerkiksi sen pörssiyhtiön yhtiökokouksiin. Sulla on mahdollisuus sitä kautta vaikuttaa. No joo, ne mä oon jotenkin pystynyt jo omaksumaan ehkä nämä perustermit. Että se on ihan hyvä sipassu dipistä ja tehnyt turskaa hyvin noilla omilla osakkeilla. Ja kaikki tällaiset on fraasit pikkuhiljaa tarttunut. Sitten tokaisessa jaksossa sä kävit siellä mandaattumilla ja opettelit sitä niiden trader-järjestelmän käyttöä, jotain perus, miten ostetaan ja myydään. Ne tuli tutuksi. Katsotaan seuraavaksi läpi noita meidän sovelluksia ja mikä niistä olisi sulle sopivin. Se passaa ja mä ajattelin, että semmoinen yksinkertainen, mutta sitten olisi jonkun verran dataa saatavilla, niin ehkä kiinnostaisi sitten, että olisi kuitenkin jonkun verran syvyyttä siinä. Hyvin lähti kokeileminen käyntiin. Selkeästi niin kuin nopea oppii ja ehkä sitten kaupankäyntipalvelu riittävän intuitiivinen siihen. No sinne saa vielä ihan hirveästi uusia luukkuja auki siitä, että jos siirtyy siihen pörssi-high-versioon, mutta joo, siellä on, se on mukava. Siinä on itsellekin tällaiselle peruspulliaiselle niin oikein toimiva se Trader Go vai One, jompikumpi. Niin se on oikein hyvä. Se on oikein hyvä. Se on riittänyt vielä. Että en ole ruvennut ihan silleen niin kuin siellä sekuntipelillä vielä käymään kauppaa, mutta niin kuin sanoin, niin ehkä myöhemmin. Niin sit sä opit raporttien lukemista ja mitä kaikkea informaatiota meiltä inderes.fistä löytyy. Ihan ensimmäisenä hätis, mitä sun kannattaa niin kuin ymmärtää tästä sijoittamisesta, niin on se, että moni näkee pörssin semmoisena vilkkuvana paikkana, missä niitä eri yhtiöiden tikkereitä juoksentelee ylös ja alas ja ne sijoittaa vähän niin kuin osakekursseihin. Mutta se, mitä me yritetään sut täällä saada oppimaan, on se, että sä ymmärrät, että kun sä sijoitat johonkin osakkeeseen, niin sen takana on aina yhtiö. Ja se, miten sillä yhtiöllä menee, niin yleensä myöskin heijastuu siihen, että miten sillä osakkeella menee. Osinkoprosentti mulle on, niin kuin, on jollain tavalla tuttu, mutta nämä muut on aika hebreaa kyllä. Esimerkiksi tämä P kautta E tai EV kautta EBITDA. Joo, niitä on käyty ihan käsi kädessä läpi. Sitten me hurautettiin johtotähdelle Muurameen katsoa vähän Harvian toimintaa ja tutustumaan ihan konkreettisesti pörssiyhtiön toimitusjohtajan arkeen. Se on tietysti mielenkiintoista kanssa, että mitä firma, joka tekee sähkövastuksista, taivutetusta metallista ja kivistä tuotteensa, niin voi tehdä niin hyvää tulosta. Miten sä kuvailisit itse Harviaa sijoituskohteena? Oikeastaan varmaan semmoinen aika vakaa ja turvallinen. Meillä on tietysti track record jonkun matkaa taaksepäin, mutta on nähty, että silloin kun mennään lujaan, niin ei tämä nyt mene erityisen lujaan, mutta mennään myös alaspäin, tulee jotain häiriötekijöitä talouteen, niin sauna ehkä ei ole se ensimmäinen, mistä tingitään. Ja meidän kiuoskaupasta noin 8% on korvausliiketoimintaa ja 20% on vaan uutta, ja saunoistakin on 60% on niin korvaus ja 40% on uutta, niin tavallaan heilahtelu varmaan tulee, mutta ne on niin suht vakaita, rauhallisia. Ja toisinpäin se markkina kasvaa sen vajaa 5%, me pyritään kasvaa vähän enemmän kuin markkina, niin se on aika looginen. Niin kauan kun me ollaan kilpailukykyisiä, niin uskon, että tämmöinen aika vakaa matka jatkuu. Morjesta!
Se oli kiva. Se oli vähän niin kuin tällaisen aikuisia rippikoululeiri, että se oli melkein hengellinen kokemus. Ja harmi, ettei päästy löylyihin niin kuin muuta kuin viileeseen saunaan, mutta äijä kylpi siellä. Ihan olan takaa. Mariannekin, sääli, että et päässyt mukaan sen. Petri otti siitä työmatkasta ilo irti. Joo, harvittaa kyllä itseäni. Täytyy tulla seuraavan kerran käymään. Ehdottomasti. Joo. Sitten sen jälkeen käsiteltiin vähän riskejä ja riskien hallintaa, eli vähän tätä sijoittamisen toista puolta. Tässä yhteydessä tarkoitan sijoitetun rahasumman menetystä osakkeessa tai useissa osakkeissa pysyvästi. No mun ensimmäinen neuvo niin kun aloittavalle sijoittajalle olisi, että miettii, mitkä on ne tavoitteet, mitä sijoitustoiminnaltaan niin kun haluaa. Säästääkö esimerkiksi jotain tiettyä asiaa varten, ja sen jälkeen tekee sijoitussuunnitelman, jolla niin kun niihin tavoitteisiin päästäisiin. Ja tämän jälkeen niin asia on niin kun enemmän tai vähemmän siinä sijoitussuunnitelmassa pysymistä tai sitten sen päivittämistä tarvittaessa. Menestyksellinen sijoitustoiminta niin koostuu monista osa-alueista, mutta ehkä tärkeimmät on niin kuin pitkäjänteisyys, se, että pystyy katsomaan riittävän pitkälle tulevaisuuteen, ja toisaalta se, että välttää ottamasta tarpeettomia riskejä esimerkiksi siten, että hajauttaa salkkua riittävästi, huomioi mahdollisimman laajasti eri asioita, mitkä siihen tuoton kehitykseen voi vaikuttaa. No joo, ne on itse asiassa noissa riskien otossa, niin mä oon ehkä vähän oppinut olemaan nyt kylmäpäisempi ja sillä tavalla, että tekee sen esiduunin paremmin. Että se oli ehkä itselle semmoinen, mikä oli niinku heti alkuun tuntui vähän haastavalta, että jaksaa niinku nähdä vaivaa etukäteen. Et yleensä mä oon ollut vähän semmoinen jälkiviisas. Nyt mä yritän olla niinku etukäteen välttämättä viisas, mutta vähän hereillä kuitenkin. No niin, eli oppi on mennyt perille ainakin. Kyllä. Tosi hyvä. Mä oon kolinut päätäni vähemmän. Ja sitten sait pienen katsauksen näistä ESG- ja vaikuttavuusasioista myös. Kyllä. Olisi kiva myös tehdä sellaisia ratkaisuja, mitkä on niinku eettisesti kestäviä ja itsellekin sitä kautta sitten tietysti miellyttävämpiä ehkä. Jep, ja se myös menee käsi kädessä sen fyffen tekemisen kanssa. Et se on ehkä vähän sellainen vanha väärinkäsitys, että se, että sijoittaa arvojensa mukaan automaattisesti tarkoittaa, että sun pitää tinkiä sun voitoista, vaan ehkä vähän sellainen niin pitkäjänteisempi ajattelu, joka alkaa hiffata, että minkälaisista tekijöistä oikeasti puhutaan, niin ymmärtää myös, miten tämä on myös ihan niin kuin taloudellisestikin järkevää olla kiinnostunut näistä vaikutustekijöistä. Ja toi vastuullisuussana, se on vähän sellainen sudenkuoppa. Se on ehkä pikkasen muotisana nykyään ja sitä käytetään vähän hövelisti, voi tarkoittaa vähän milloin mitäkin. Mutta ehkä eka asia, mikä sun on hyvä hiffaa, on eroavaisuus vastuullisuuden ja yritysten vaikutusten välillä. Et vastuullisuus ehkä lyhyesti sanottuna pyrkii kuvaa sitä, että miten yritys tekee, mitä se tekee. Voidaan kuvata sitä, että miten se toimii, miten se tekee sen, mitä se tekee. Sanotaan vaikka, että se kohtelee työntekijöitä kivasti ja maksaa verot nätisti ja tottelee lakia. Se voi saada aika hyvänkin tällaisen niin sanotun vastuullisuusskoren. Mutta se ei kauheasti vielä kerro siitä, että mitä se firma oikeasti tekee ja miten se vaikuttaa ympäröivään maailmaan. Ja tämän takia on tärkeää miettiä myös vaikutuksia. Eli sitä, että mitä siitä ihan konkreettisesti seuraa, että tämä yritys on olemassa. Vaikka tämän röökifirman kohdalla, että se sijoittamisellakin voi vaikuttaa maailmaan ja että se on ehkä aika niin kuin keskeinenkin tapa vaikuttaa maailmaan. Vähän sen pitää vielä treenaa, että se ymmärtää tämän niin kuin vastuullisuuden ja vaikutusten eron, ettei sitten lähde putoa siihen sudenkuoppaan, missä lähtee vaan tosiaan etsiä niitä norppien kuvia paketeista ja pamfleteista, vaan oikeasti katsoo faktoja ja yritysten nettovaikutuksia silmiin. Joo, ja se oli semmoinen juttu, että mikä oli vähän itselläkin mielen päällä, että käydäänköhän me läpi sellaisia juttuja, mutta oli kyllä kiva niihinkin tutustua ihan tolleen niin kuin asiaan vihkiytyneen henkilön kanssa. Ja uskon, että nekin tulee jatkossa näkyä omissa sijoituksissa sitten nämä tällaiset painotukset. Sitten ollaan myös taklattu näitä sijoittamiseen liittyviä väärinkäsityksiä ja oot myös oppinut jostain muista vaihtoehtoisista sijoituskohteista, eikä ihan pelkästään näitä pörssifirmojen osakkeita ole käyty läpi. Kaikki tämmöiset jutut, mitkä vaatii paljon harjoittelua ja harjaantumista ja opettelua, niin ei välttämättä tuu ihan noin simppelisti ja nopeasti. Että tähänkin liittyy paljon harhakäsityksiä, kuten sijoittamiseen yleensäkin. Joo, ja itse asiassa yksi tämmöinen harhakäsitys on siinä, että kuvitellaan, että sijoittamalla voi äkkirikastua. Siis ei osakemarkkinalla ole kuitenkaan yleensä tarjolla mitään pikavoittoja. Ja toinen harhakäsitys myöskin sitten, että
oletetaan, että jos laittaa rahat sinne pörssiin, niin sä voit ihan tosi nopeasti niin kuin yhdessä yössä hävittää kaiken. Mun mielestä kannattaa seurata intohimoa. Jos ei vaikka sit osakepoiminta kiinnosta, jos ei kiinnosta niin kuin tutustua yhtiöihin ja tutustua mihinkään P-lukuihin tai taseisiin tai lukea analyysiin, niin ihan turha sitten valita osakkeita ja yrittää väkisin niin kuin tehdä sitä. Sitten voi valita joko rahaston tai ETF:n tai sijoittaa johonkin indeksiin. Ja sama, että jos se asuntosijoittaminen kiinnostaa, mua se kiinnosti tosi paljon ja mä olin monta vuotta sen taloyhtiön hallituksessakin. Ja sitten on semmoisia ihmisiä, jotka tykkää ostaa vaikka jonkun niin kuin läävän ja kunnostaa sen, että niillä on niin kuin sitä semmoista remppataitoa. Niin totta kai siinä kannattaa myös seurata intohimoa. Sitten kannattaa tehdä itselleen mieluisaa. Esimerkiksi mä tykkään tosi paljon seurata talousuutisia ja yhteiskunnallista uutisointia ja politiikan keskustelua ja tällaisia asioita, jotka vaikuttaa sinne osakemarkkinoihin. Niin mulle se on niin kuin ihan semmoinen niin kuin ajanviete tavallaan seurata, että mitä taloudessa tapahtuu. Että se ei ole semmoinen pakollinen paha, että no niin, nyt mä katson sitten näitä niin kuin talousasioita tässä. Ei, mutta joo, se oli kans kaikin puolin, niin mielenkiintoista, että nyt en ole vielä mitään sijoitusasuntoa ehtinyt hommaamaan, mutta kultaharkko on niin kuin harkinnassa. Hmm. Ja vaikka oot kovan luokan räppäri, niin että on vielä kultaa laittanut hampaisiin kuitenkaan. En ole vielä, mutta se on semmoinen, mikä pitäisi ehdottomasti. Mä veikkaan, että mehän voidaan käydä, että todennäköisesti käydäänkin ottaa jotkut tiimitatuoinnit 300, mutta sitten voitaisiin kanssa ottaa joku kulma kultahammas kaikki. Joo, täytyy sitä vähän miettiä. Ystävähammas. Niin. Kyllä. Joo, mutta meidän puolesta sä oot nyt valmistunut sijoituskoulusta ja nyt sä saat alkaa omin päin vähän miettiä, että millainen sä oot sijoittajana, millaisia sijoitustavoitteita sulla on, millaisia strategioita ja voit alkaa koota sitä omaa salkkua. Mun pitää varmaan oman yhtiön toimenkuvaa vähän laajentaa nyt ja rupeaa sitten tosiaan noita sijoitusanalyytikon hommia ja treidaamista tekemään vai onko me jo sillä tavalla valmis? No voit sä tietysti aina lähettää Interesille rekryhakemuksen, mutta en mä varma, että mitä siihen suhtaudutaan. Mutta ainakin sulla on nämä perusasiat nyt hallussa. Okei, joo. Siis. Joo. Ja siis monestihan tulee vähän sellainen harha itse oppilaalle, että niistä omista taidoista, kun on niin iloinen siitä, että kun oppii ja omaksuu uutta, niin sitä vähän saattaa tulla semmoisia niin kuin omnipotentteja keloja siitä omasta niin kuin osaamisesta. Mutta mä en usko, että mulla kuitenkaan on siitä kyse. Kyllä mä uskon, että tämä oli itsellekin sellainen, kun sijoittamiseen liittyy niin paljon semmoisia niin kuin tahtomattaakin, niin semmoisia omia ennakkoluuloja ja oletuksia, mitkä on ehkä vähän niin kuin ollut esteenäkin silleen, että tähän hommaan olisi niin kuin enemmän vihkiytynyt, niin kyllä musta tuntuu, että tässä on tosi niin kuin sillä tavalla mukavasti ja sellaisella niin kuin luontevalla tavalla on päässyt pikkuhiljaa kokeilemaan noita ja oppinut uutta, että tuossa on ollut niin kuin hyvässä suhteessa teoriaa ja käytäntöä, että kyllä mä koen niin kuin saaneeni tästä niin kuin avuja mukaan tuonne taipaleelle, että vaikka ei tämä nyt ehkä ihan vielä ammattilaisen tasolla ole, niin Ennen kuin laitetaan tämä sijoituskoulu pakettiin, niin me haluttaisiin antaa Mariannen kanssa sulle tämmöinen pieni symbolinen muisto siitä, että sä oot ollut niin hyvä oppilas ja jaksanut kuunnella meitä tässä sun tiellä sijoittajaksi. Wow. Ole hyvä. Kiitosta. Kiitoksia paljon. Siis onpa hieno. Siinä se lukee isolla. Sijoittaja Miikka Niiranen. Kuulostaa vielä aika prameelta omaan korvaan, mutta suurkiitokset. Tämä menee kyllä koriseinälle kehyksiin. Ja toden totta, jos sulla on ylimääräistä fyrkkaa, ota yhteys sijoittaja Miikka Niiraseen. Pannaan puhelinlangat laulaa. Ei turskaa. Ylituottoa. Tenbäkkereitä ja muutakin. Hyvää yötä. Tämä oli Sijoituskoulu 2020. No niin, Hätis. Lue paljon analyysiä, tee hyviä osakepoimintoja. Ei muuta kuin paljon onnea matkaa. Hei, kiitoksia. Nähdään taas.